Pörssisähkön hinta tänään on ollut jopa 235 senttiä per kilowattitunti. Tämä johtuu niin sanotusta vihreästä liikkeestä, joka on saanut jalansijaa Euroopassa viimeisen 50 vuoden aikana. Ja Suomessa parlamentaarisesti tätä vihreää liikettä johtaa niin sanottu vihreä puolue. Tämä vihreä liike on aktiivisesti vastustanut energiatuotannossa kivihiiltä, kaasua, öljyä, turvetta, vesivoimaa sekä ydinvoimaa. Jos me elettäisiin tässä vihreässä utopiassa tai vihreässä fantasiassa, niin kaikki meidän energiantuotanto tulisi joko tuulivoimasta tai aurinkovoimasta. Ja sit koittaisi se tammikuun päivä, -30 astetta pakkasta, vähän niin kuin tänään. Ei välttämättä tuule, ei varsinkaan paista aurinko, niin mitä te luulette, että meidän sähköhinta silloin olisi, jos meillä ei olisi sitä 4000 megawatin tuotantoa ydinvoimassa tai 2000 megawatin tuotantoa vesivoimassa? Olisiko se 5 euroa kilowattitunti? Olisiko se 10 euroa kilowattitunti? Olisiko se 100 euroa kilowattitunti? Ja mitä suomalainen siinä kohtaa tekee? No tietysti hän lämmittää kotinsa sillä, millä pystyy, eli puulla. Ja puusta sitten taas tulee enemmän päästöjä kuin hiilestä, öljystä, kaasusta, ydinvoimasta, vesivoimasta, käytännössä kaikesta. Ja entä jos sulle ei ole omaa puuta? No sähän voit tietysti käydä ostamassa sen markkinoilta. Ja siinä kohtaa tietysti se kuutiohinta sille puulle on mitä? 1500 euroa kuutio, 2500 euroa kuutio, 5000 euroa kuutio. No tähän tietysti vihreä liike toteaa, että no sä voit vaan yksinkertaisesti kuolla pois. Ja sen takia se ehkä onkin vihreä liike, koska kuolleista ihmisestä ei sit ihan hirveästi mitään päästöjä tule.